Me ollaan kommunikaatioilossa tehty sovellus, jonka tarkoituksena on varmistaa se, että jokainen voisi tulla kuulluksi ja ymmärretyksi. Osalla on kuitenkin niin, että he tarvitsee toisten tukea siihen, että ilmaiseminen ja kuulluksi tuleminen mahdollistuu. Jotta me osataan tukea ja antaa sitä tukea, mitä henkilö tarvitsee, meidän pitää olla tietoisia siitä, miten hän haluaa, että häntä tuetaan. Vilon vuorovaikutuspassi on se paikka, jossa voi tehdä näkyväksi niitä, miten vuorovaikutustilanteessa tuetaan, mitä siinä tehdään, jotta se voi onnistua ja voi tulla kuulluksi ja ymmärretyksi. Mä oon Henna Sillanpää kommunikaatioilosta ja mä haluan näyttää sulle, että miltä tämä Vilon vuorovaikutuspassi näyttää. Eli Vilon vuorovaikutuspassi on nettiselaimella toimiva sovellus. Ja sinne tehdään aina henkilöstä tämmöinen oma profiili. Oma profiilisivu, jossa on eri kategorioita, joiden taakse voi kirjoittaa asioista omasta arjesta, omaan arkeen liittyen. Eli voi laittaa tärkeitä tietoa, miten tuetaan, miten kommunikoi, mitä arkeen liittyy, mistä pitää ja mistä ei pidä. Ja näiden taakse pystyy aina muokata ja laittaa tekstiä, kuvia tai videoita. Ja jokaisen näiden eri kategorioiden takaa löytyy myös vinkkejä sisältöön, joka helpottaa Vilon vuorovaikutuspassin tekemistä ja saamista osaksi arkea. Eli siltä näyttää Vilon vuorovaikutuspassi näin lyhykäisyydessään. Lisätietoja sä voit katsoa sivuilta www.vuorovaikutuspassi.fi. Sieltä pääset myös kokeilemaan Viloa. Eli Viloa pystyy 30 päivän ajan kokeileen, että voisiko se olla semmoinen, mikä soveltuisi sun arkeen tai sun läheisen arkeen. Ja voisiko se olla semmoinen, joka tukee vuorovaikutus- ja kommunikointitilanteita.